Mikä juuri tässä ilmastosopimuksessa on nyt niin poikkeavaa? No, tärkeintä oli se, että tämä oli nyt ensimmäinen kerta hyvin monelle merkittävälle päästäjälle, Kiina mukaan lukien Intia, jotka, että he allekirjoittaa oman sitoumuksensa vähentää päästöjä. Meillä Euroopassa tämä nyt ei tuo sillä tavalla niin paljon uutta, mutta että se, että jos tämä innostaa nyt Kiinaa, Intiaa, Yhdysvaltoja, osavaltioita siihen, että kyllä tarpeeksi moni on liikkumassa eteenpäin, kyllä meidänkin kannattaa tehdä asioita, niin tämä voi olla tärkeä sopimus. Ja oleellisin tässä on oikeastaan se, että tämän myötä 5 vuoden välein on sovittu, että on paine, vähän niin kuin ryhmäpaine siihen, että kukin korottaa tavoitteitaan. Ensimmäisen kerran nyt 2018 ja sitten 2023, että tästä voi syntyä semmoinen kehikko, joka sitten toimii. Voi olla myös, että tämä lässähtää. Semmoisiakin on nähty. Niin tosiaan se kunnianhimoinen tavoite oli, on siis tämän sopimuksen myötä, että ilmasto ei lämpenisi 2 astetta enemmän. Mutta sanotte, että nämä toiveet tässä sopimuksessa sitten ei siihen riitä vielä. No, hyvin todennäköisesti ne ikään kuin pöydätyt sitoumukset ei jouda niin alhaiselle uralle. Tietenkin siinä on valtavat epävarmuudet, kun yritetään laskea jotain pilkkudesimaalia asteissa, joka ne ymmärtää sen. Mutta että idea on just se, että tässä kierroksen aikana, kun puhutaan 2050 tavoitevuodesta käytännössä, niin sitten nostetaan kunnianhimotasoa. Ja kyllä tässä muuten siis, kun mietitään, että mitä tämä nyt vaikuttaa, niin EU:llakin mun mielestä on siinä edelleen ajurin paikka, että jotta siitä 2018 tarkistuskierroksesta, joka on ihan justiinsa ovella, niin tulee uskottava, niin kyllä mun mielestä EU pitäisi myös silloin pystyä omalta osaltaan nostamaan jo 2030 päästövähennystavoitettaan nykyistä 40% esimerkiksi 50%, joka avaisi pelin, että hei, että isot alueet menee edelleen eteenpäin. Ja itse asiassa meillä on kansalliset kunnianhimotasot Suomessa, Saksassa, monessa muussa paikassa jo korkeammat ja johtaa siihen suuntaan. Meidän pitäisi uskaltaa tehdä tämä kustannustehokkaasti ja yhtenäisesti EU-tasolla. Se olisi myös suomalaisille markkinaa, että puolalaiset sulkisivat nopeammin hiilivoimaloita ja käyttäisivät meikäläistä Wärtsilän tehokasta kaasutekniikkaa tai jotain taajuusmuuntimia teollisuudesta, kun säästää energiaa. Et meidän pitäisi uskaltaa tehdä kyllä enemmän. Niin, tavoitteita voi aina laittaa ja on puhutaan näin ja näin paljon prosentteja pitää vähentää, mutta minkälaiset tahot ovat nyt tällaisen sopimuksen myötä ikään kuin hesteessä ja isomman paineen alla, johon tämä muutos tulee vaikuttamaan? No kyllä varmasti nämä perinteiset kivihiilellä ja osin muilla fossiilisilla öljyllä energiaa tuottavat yhtiöt. Siellä varmasti niin kuin kuvaava on, että Ruotsin energiajätti Vattenfall ilmoitti viime viikolla luopuvansa kaikesta hiilivoimakapasiteetista Puolassa ja Saksassa. Ja tämmöinen muutos, kun maailmanlaajuisesti lähtisi tapahtumaan ja on tapahtumassakin, että Kiinassa investoinnit kääntyy. Yhtiöt näkee, että on riski, jos omistat fossiilisella polttoaineella tuotettua energiaa. Ja investoivat vahvasti muuhun ja pyrkivät itse asiassa eroon näistä vanhoista asseteista. Ja täytyy sanoa, että samalla toki edelleen fossiiliseen energiaan investoidaan globaalisti enemmän kuin mitä nämä rahastosiirtymät on. Toki uusiutuva vie jo nyt kaupallistikin aika paljon, mutta että tärkeintä olisi, että nämä yhtiöt tietää, että jatkuvasti saastuttamisen hinta pikkuhiljaa kasvaa. Ja tässä meillä se itse asiassa pääongelma Euroopassa on se, että päästöhinnoittelu päästökaupan kautta on kanveesissa. Ja meillä on liian pienet tavoitteet EU-tasolla, liian kunnianhimoisesti on menty toisaalta kansallisiin keinoin, jolloin tämä menee sillisalaatiksi. Siinä pitäisi uskaltaa viittaa jälleen siihen 50% tavoitteeseen ja päästökaupan niin kuin jaloilleen nostamiseen, joka olisi tehokas keino viedä tämä homma eteenpäin. Miksi tätä ei uskalleta tehdä? Miten vahvat lobbarit siellä on? Mä oon paljon sitä miettinyt ja siinä on paljon ehkä sellaista EU-krapulaa, että ei uskalleta tehdä yhteistä sitoumusta. Ja sitten meillä on EU-sisällä sellaisia maita kuin Puola esimerkiksi, joka ei osoita haluaa ottaa vastuuta tästä ilmastokysymyksestä, vaikka se on itse asiassa globaalistikin merkittävä päästölähde, ja katsoo, että muut aiemmin vaurastuneet hoitakoot homman, ja sitten tästä päästäänkin tähän kinasteluun, että kuka on syyllinen ja kenellä on nyt mahdollisuus tehdä jotain. Miten Suomi hoitaa omaa tonttia, öljyä ja kivihiili vastaan noin 1/3 Suomen energiakulutuksesta? No, meillä on hallitusohjelmassa kunnianhimoinen tavoite, jota olin sinne itse vuosi sitten ajamassa, että Suomi luopuisi 2020-luvun aikana kivihiilestä energiantuotannossa kokonaan ja puolittaisi tuontiöljyn käytön. Ja molemmat on harvinaisen kunnianhimoisia, kansainvälisesti erityisesti tämä tuontiöljyn puolittaminen. Ja nyt juuri ministerivaliokunnissa tehdään sitä työtä, että millä keinoilla. Yksi mahdollinen keinohan on ihan sekin, että kivihiilen osalta niin säädetään lainsäädäntö, jolla sen osuus sitten pienenee. Verotuksella voidaan tehdä jonkun verran, ei kovin radikaalisti kansallisella verotuksella. Ja öljyn osalta niin biopolttoaineiden sekoitevelvoitteen nostaminen esimerkiksi 40% asteittain ja sähköautojen voimakas promoaminen. Niin tämmöisessä asioissa meidän pitää nyt uskaltaa lunastaa ne lupaukset omalta osalta. Meillä on siihen paljon paremmat mahdollisuudet kuin useimmilla
kansakunnilla myöskin tämän meidän biotalouden kautta. Tuo, minkälaisia vaikutuksia tällä oikein on? Cleantechistä on puhuttu paljon. Tämäkö nostaa Suomen suosta? Niin, jos tätä vähän ehkä skaalaa konkreettisemmaksi, niin esimerkiksi Vaasassa niin 10 000 ihmistä saa tänäänkin perjantaina leipänsä nimenomaan energiaratkaisuista, jotka on tehokkaita, puhtaita, pääsääntöisesti energiaklusterista. Ja itse asiassa kun olin siellä noin kuukausi sitten energiaviikolla, niin siellä tulikin vähän tämmöinen kysymys, että no, että kun meillä on tämä yksi Suomen suurimmista kivihiilivoimaloista siellä, niin jos se nyt ajetaan sitten alas ja siinä sitten ikään kuin voimalaitostyöpaikkoja vähenee, niin mun mielestä se on hyvä niin kuin punnita sitä tilannetta niin, että transformaatiossahan toki ollaan, mutta että ne on 1000-kertaisia ne työpaikkamäärät, jotka meillä on, kun me ollaan edelläkävijänä ratkaisemassa tätä ongelmaa, ja silloin niin kuin Suomen ikään kuin käsi kädenjälki tässä maailmanlaajuisesti myös voi olla monikymmenkertainen verrattuna siihen meidän jalanjälkeen, joka täällä tehdään. Mm. Se on tärkeää, että meillä tämä demoympäristö toimii niin, että täällä kannattaa kehittää uusia ratkaisuja ja sitten niitä voidaan monistaa ja siinä samalla sitten taloudellisesti Suomeen saada jalostusarvoa, että viedään ne hyvät ratkaisut sitten valtavalot ja muut Kiinaan tältä vauhdilla. Että. Tämä tavallinen talla ja me kuluttajat, me odotetaanko me vaan, että nyt muu maailma muuttuu ympärille ja me voidaan jatkaa matkustamista lentokoneella niin kuin ennen ja syödään lihaa ja kaikkea, joka rasittaa. Mitä meidän pitäisi tehdä. Ja yleisesti sanoisin, että kun kysyit tuossa, että pitääkö jostain luopua erityisesti, niin ei niinkään tarvitse luopua. Insinööri on niin fiksu, että kun me kuluttajat vaan vaaditaan ja yhteiskuntana asetetaan kannusteita veroilla, niin kyllä niitä ratkaisuja syntyy, että harva olisi uskonut, että 15 vuotta sitten tänä päivänä Tanskan, Saksan energiatuotannosta jo pääosa voidaan tuottaa tuulella ja auringolla ja näin poispäin. Mutta erityisesti Suomen oloissa sanoisin, että se meidän haastehan on talvi ja kylmät viikot. Ja siinä on yksi konkreettinen, mitä jokainen meistä tai moni meistä voi tehdä. Että meillä on Suomessa yli 500 000 sähkölämmittäjää. Ja nyt itse asiassa 1000 sähkölämmittäjän ensimmäinen paketti paketoitiin yhden tämmöisen vaasalaisen startupin kautta tämmöiseksi säätövoimareserviksi Fingridille. Että 5 megawattia tippuu, kun automatiikalla etäohjattuna paukkupakkasella niin pariksi tunniksi nämä sähkövastukset automaattisesti säätyy alaspäin, eikä sitä kukaan ihminen edes huomaa. Jos kaikki 500 000 olisi tässä mukana, eli kaikki suomalaiset sähkölämmittäjät, niin itse asiassa koko tuulivoiman tuotannon edellyttämä niin kuin säätövoimateho, kun se on vaihtuva tehosta, niin pystyttäisiin periaatteessa lyhytaikaisesti tällä hoitamaan. Että tämän tyyppisiä sanotaan niin kuin olemalla altis niille ratkaisuille, joita alkaa jo teknisesti olla olemassa, niin suomalainen kuluttaja voi tehdä paljon ja Suomessa erityisesti tämä ajan suhteen säästäminen on tärkeämpää kuin se vuosikulutuksen säästäminen meidän olosuhteista johtuen. Ja silloin myöskin autetaan niitä suomalaisia firmoja skaalaamaan sen verran suureksi, että ne pystyy sitten viemään seuraavaksi ratkaisun tuonne Kiinaan tai Puolaan tai Venäjälle. Mutta jos se jätetään yksittäisen kuluttajan harteille, niin se on niin mahdotonta nähdä tämä iso kuva, että mitä nyt minä siellä kotona, sammutanko jonkun lampun kyllä joskus, että eikö näitä pitäisi sitten vähän niin kuin väkipakolla ikään kuin ajalla. Sanoisin näin tämmöisenä sinivihreänä ekonomistina niin, että siis ulkoisvaikutus, se, että ilonkehä ei kukaan omista eikä Itämerta, niin silloin se saastuttamista pitää yhteiskunnan kautta ottaa vero päästökaupan tai verotuksen kautta ja sillä tavalla luoda se kannuste. Ja tämä on ihan totta mun mielestä, että ettei sen on yksittäisellä kuluttaa ikään kuin vapaamatkustajan ongelma. Jos naapuri ei tee, niin ei munkaan kannata tehdä, ja jos kiinalainen ei tee, niin ei mun kannata tehdä, mutta että yhteiskunnan pitää se yhdessä päättää. Ja tässä suhteessa kyllä niin semmoinen, me koko ajan mietitään, yritetään ajaa eteenpäin älykkäämpää verotusjärjestelmää, joka kannustaisi siihen, että esimerkiksi juuri niinä huipputehotunteina kannattaisi säästää ja kannattaisi vähentää nimenomaan fossiilisten polttoaineiden käyttöä, kannattaisi siirtyä vaikkapa bensa-autosta sähköautoon ja näin poispäin. Olen samaa mieltä ja tämä on kompromissia tekemistä, koska sitten on myöskin paljon niitä voimia, jotka ehkä suojelee juuri sitä nykyistä käyttäytymismallia ja pelkää muutosta. Niin, öljyn hinta on huippu alhaalla ja vähän paradoksaalista, kun pitäisi siirtyä pois näistä, niin se on se houkuttelevin energiamuoto tällä hetkellä, kun sitä. No näin on ja toisaalta just tämä tuotekehityksessä myönteinen puoli on se, että yllättävän vähän tämä kehitys on näyttänyt nyt notkahtavan tämän öljyn ja hiilen maailmanmarkkinahinnan tipahtamisen takia. Että firmat on ja iso niin kuin globaali raha selvästi päättänyt, että tämä on nyt tulevaisuuden suunta ja kannattaa joka tapauksessa kehittää. Mutta on kieltämättä mun mielestä absurdia, että esimerkiksi nyt Suomessa kiistellään tästä bensaveron pienestä 2 sentin korotuksesta, kun suomalaisten bensan, dieselin ja polttoöljylasku on keventynyt 3 vuodessa 2,7 miljardia euroa. Että jos tämän jälkeenkin siitä 96% tästä halpuutuksesta jää suomalaisille, niin mä kyllä ottaisin siitä enemmän isomman osan valtiolle ja keventäisin sitten työn ja yrittämisen verotusta, joka on kaikkien taloustieteilijöiden mukaan niin se haitallisin.